Vlogiputki kausi 2. Harmi kun mä en kuvannut, mutta mä sain tänään aamukahvin sänkyyn, kun Dansku herätti mut aikasi. Et pitää mennä kuvaamaan hänelle. Aikaisinta on 9. Niin, mutta jos on mennyt 2 nukkumaan, niin aikaisin se on. Se on totta. Mutta pitää mennä ottaa Danskusta 1 kuvaa yhtä mainosta varten. Ja tänään tapahtuu se, että oikeasti mä näytän teille tätä kämppää. Kattokaa miten. On siis aivan järkyttävässä kunnossa tämä kämppä. Täältä näyttää, kun me asutaan täällä nyt 3. Suvin sairasvuode on tossa. Anteeksi keskeytys. Mä ajattelin, että ehkä tässä vaiheessa olisi ihan hyvä selventää hiukan, että miten niin 3 asutaan. Nimittäin mun ystävä Suvi, joka on Namibia-videosta tuttu, jos olette kattonut sen, niin Suvi muutti Namibiasta niin kuin Turkuun, siis Suomeen ja Turkuun kesäksi töihin. Ja sillä ei ollut mitään paikkaa, missä asua, niin totta kai avaamme ovemme ja otamme meidän ystävän tänne herraa haltuun. Niin Suvi asuu siis kesän meidän kanssa. Täällä on tavaraa ympäri ämpäri. No keittiössä on aina tavaraa. Pulloja. Vedenkeitin, pelti, kahvia. Tää pöytä on täynnä tavaraa. Tuolla on Suvihuone. Okei, toi... Kuvattiin yksi TikTok, kun me taputettiin Kepalle ja sitten kuvattiin se tuossa sängyssä, mutta toi nyt näyttää ihan väärältä. Mä laitan sen TikTokin tähän. Mä just tajusin, että Kevin ei ole koskaan ehkä saanut elämässään uploadeja. Niin annetaan. N-Y-T. Nyt. Hyvä Kevin! Wow! Oi, hyvä Kevin! Hyvä muru! Kepa kahlittuna kivellä. Tässä on meidän setappi. Mun pitää kiivetä tänne. Ei kun mulla lähtee tasapaino. Tää on niin pieni tää pallo. Oi. Hui. Oikeesti jos mä kaadun, niin ota mut kiinni. Siis mulla ihan niinku pyörittää täällä. Oi! Kato. Oikeesti mulla lähtee kaikki tasapaino ja kaikki. Mä heilun täällä ihan kato tuulen. Ykkösellä Se onkin ihan väärä suuntaan. Häh? Väärä suuntaan. Mihin? Sitten. Tänne päin. Ei. Sä olit näin. Kuoleet vielä tästä. Ei edes mene nilkka. Älä sano. Se lähimmästä käteen. Oli suuret suunnitelmat kuvata, kun mä siivoon, mutta Dansku oli kuvaamassa ulkoa ja sillä oli mun puhelin, niin sit mä aloitin ilman ja sit mä jäin ihan koukkuun siihen siivoamiseen ja sit mä kuuntelin podcastia ja sit mä unohdin kokonaan kuvata, mutta täällä on siivottu. Eteinenkin on niinku, no roskat pitää viedä. Nyt mä syön ja kato Kardashian, mä syön mun lempiruokaa ja mä katon mun lempiohjelmaa. Ja mun lempipoikaystävä on tuolla taustalla, mitä mä voin kans ihastella. Ja mun lempikoira kömpii tänne mun viereen. Voisiko mikään olla enää parempi? Bye. Hello! Mä lähden nyt ihan Suomen neitona nää mun äidin ja tädin kanssa johonkin markkinoille ja drinksuille ja syömään ja näin. Handsome boy. Enempää ette saa. Mitä? Loputtu vaan lotalla. Hän lähtee häihin. Hän lähtee naimisiin. No niin, nyt on seuraava päivä. Ja nyt me lähdetään Matilsdagen. Ei, mikä se oli? Saloon johonkin kylään. Hei, ollaanko me siellä jo? Ollaan. No niin, tuohon me oltais sattu. Matildan kartano.
Pohveli. Oi, miten ihana paikka! No niin! Eipä nyt mennä mihinkään paskaan paikkaan tuo. Oi, kuinka nätti. Tossa. Oi, miten hienoa, täällä on tämmönen joku mylly. Tosi symppis paikka. Matilda... Mikä? Matilda. Ei tämmönen pieni kesäsade haittaa. Äiti sanoi, että tää sopis mulle. Kyllä, jos mä tämmösiä alan ostamaan, niin sit mä oon kyllä ikäistäni vanhempi. Mun sopis tää herkuttelusuotava mun keittiössäni. Niin. Toi. Niin. Siitä läppänä. Hei, tämähän on Italiaa, kun lähdetään. Tänne Se on Anna Fieldin. Kuule. Kuka se on? Niin. En mä tiedä. En mä tiedä. En mä tiedä. Tästä tulee mieleen Anastasia. Mä haluaisin tämmösen jonkunlaisen hatun. Haluaisitko sä sen? En mä just tätä välttämättä. Totta, että meidän ilmastointilaitteen toi putki, mikä menee ulos, niin huomattiin äsken, että se on tippunut täältä kutoskerroksesta tonne maahan. Kun mä olin ottaa sitä sisälle, kun sataa niin hemmetisti. Niin nyt se onkin tuolla maahan tippunut. Ei, Osku lähti hakemaan sitä nyt. Hello tube. Reidä, mitä se voisi tarkoittaa. Nää sanoo, niinku se olisi joku urheilujuoma. Oi. Tää on ihan farssi. Tää on ihan farssi. Ja sitten se jätkä vielä ite sanoo. Kello on siis yli 12. Huomenna aamulla tai tänä aamulla on herätys 5. Me lähdetään kuvaa poliisi- ja rosvo-jakson tonne Lahteen. Ja tässä on ollut aikamoinen editointipäivä Danskulla ja se on valvonut viime yön. Ja nyt on aika tämmönen kiireinen hetki.